Mutta tässä on tosiaan pojan luoma. Tai tässä pitäisi olla pojan luoma. En minä tiedä, onko tässä. Mihin tässä menee? Älä nyt... Vittu nyt... Nyt on, pitää ottaa ne flapsit oikeesti nyt helvettiin. No nee. Älä nyt viitti, iso. Siis mikä tää... Jumala... Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenhä. Tervetuloa pitkästä aikaa Flight Simulatorin pariin. Tänä päivänä mä oon tehnyt joskus videon siitä, kun mä lensin Ilmajoella. Mutta nyt on tullut peliin on tullut joku aika sitten päivitys. Päivitys siitä, että että pohjoinen pallonpuolisko on niinku päivitetty. Niin mä haluan nähdä, miltä näyttää pohjoinen pallonpuolisko nyt niin kuin tavallaansa nykypäivänä, kun se on päivitetty. Mä meen ihan sillä nyt, että Weather Your Time, niin mä meen kustomina, koska mä en nyt jaksa lentää niin kuin oikeasti tuohon aikaan, niin kuin siihen aikaan, mikä täällä nyt on todellisuudessa kellonaika, vaan mennähän niin kuin vaikka tuohon aikahan. September saa olla mun mielestä ihan heinäkuumasta, se kuulostaa niin kuin erittäin hyvälle. Ja snowdeptia ei tarvitse todellakaan olla lunta eikä mitään muutakaan, että näillä systeemillä lähdetään Seinäjön lentokentältä runway 32:lta, yritetään tulla takaisin runway 32:lle, eli samaan paikkaan, ja tosiaan lentoreitti ajattelin käyttää niin, että Ilmajoki ja sitten Seinäjoen kautta kierretään. Kiertään myöskin Seinäjoen kautta sen takia, että kun Seinäjoellakin oli semmoisia paikkoja, mitkä niinku oli toki tunnistettavissa, mutta ne ei välttämättä ollut ihan niin tunnistettavissa. Joko rakennukset oli erikoisia tai sitten ne oli jotenkin jotakin muuta niissä oli outoa. Niin lähdetään tästä, tehdään tämmönen trippi, eli mennään tosta, lähdetään noin, noustaan ilmaan, kierretään tosta pojan luoman kautta, mennään tuota tietä pitkin tuosta, joka on alasen tie. Siitä käydään tässä Ilmajoen keskustassa, käydään tässä pyörimässä johonakin siellä täällä tuolla. Sitten lähdetään kohti 6-7, mennään tästä Seinäjoelle, käydään vaikka Valiolla ja Raviralla voi taas käydä ja sitten siitä... Tästä näin kovimman Kuhajärven ylitte sitten takaisin runway 32:lle. Sikäli mikäli mä nyt enää osaan tätä pelata, koska mulla on vähän oikeasti semmoinen tunne, että mä en enää siis muista, että tätä peliä pelataan. Siitä on niin pitkä aika. Mulla on tässä tosiaan Saitekin X52 ohjaan kiinni, ja mä en oo edes kattonut, onko se pindannut näitä kontrolleita yleensäkään yhtään kuinkaan päin. Mulla ei niinku mitään hajoa, miten... Mä en enää muista, siitä on niin pitkä aika, kun mä olen tätä peliä pelannut. Mutta tosiaan se, että haluan tosiaan kokeilla ja katsoa se, että miltä ne nykyään ne maisemat näyttää. Koska silloin kun mä oon tehnyt sen videon, mähän oon tehnyt sen aika lailla sen tämän julkaisun jälkeen, ja silloin... Se ei ainakaan niin kuin, siinä ei ollut kauheasti mitään niin kuin erikoista, eikä mitään sellaista. Jotta siis, siinä oli moni sillä lailla, että piti niin kuin ihan aikuisten oikeasti vähän niin kuin miettiä sitä, jotta mikä on niin kuin mitäkin ja kuinka tämä toimii. Kuinka tätä katsotaan tätä ympäri ämpäri, muista enää. Kuollaksensakaan. Oliko täällä joku joikkari jossain? Ei, tuolla on... toi on hiiri, okei. Okay. Mä en ole tätä ohjainta juurikaan käyttänyt. Mä ostin tän aikoinaansa tätä juurikin tätä kyseistä peliä varten, ja mä en ole tätä juurikaan käyttänyt. Aika sillai... nolo juttu. Mutta mä uskon, että me tehdään semmonen juttu, että me vaan lyödään kaasu pohjaan ja lähdetään menemään kohti Ilmajoen keskustaa, joka näkyykin tuolla ilmeisesti tuollaisena pisteenä. Mikähän täällä olisi parking breikki? Voisiko se olla toi? Ei.
Ei, siis oikeasti mulla on... Täällä on niin paljon nappuloita tässä ohjaimessa, että... Mikähän toi nappula oli? Mä en oo ainakaan sammuta tätä vehejettä. Parking brake. Halo? Halo? Tää lähtee nyt vähän sillä lailla niinku terve meiningillä. Ei oo toi, mutta tosta, okei, tosta saa tollain kätevästi. Toi on ihan hyvä homma. Tuosta saa katottua, joo, okei. Mitäs? Tuolla on joku mode-nappula. Vittu kun te näkisitte, olispa facecami käytössä, te näkisitte mitenkä tää tota niin... Niin on tällaista sekaamista nyt. Okei. Kun ampuu johonkin, niin siitä tulee tommonen ääni. Toi on joku naksahrus. Nyt ainakin kiertää niin vitusti. Tää melkein niinku oikeesti kattoo tätä. Mikä täällä nyt on? Throttle. Onks throttle niinku täysillä? Ei. Niin, se oli niinku taaksepäin throttle, elikkä se oli niinku... Se laittoi... Joo. Aivan. Se on ihan normaalia, että se tota niin... Flaps lever. Pannaan flapsit johonkin 15. Eikö se ole ihan hyvä? Sitten tota niin, se satanan parking brake. Eikö se nyt yleensä tässä jossain oo? Jumalautta. Fuel valve, rudder tremmi. Missä täällä on? Jumalauta siis. Näin vaikea lentokone voi olla. Alternate. Parking brake. No niin, sitten kuulkaa ole. Oho. Tää muuten lähtee heti lujaa. Ja mua ihan mielenkiinnosta kiinnostaa se, että kuinka tää peli nykyään pyörii, koska tämähän on siis pyörinyt aivan älyttömän huonosti, että nyt kun on tää 3060 Ti, niin mua vähän kiinnostaa se, että kuinka tämä peli tosiaan nykypäivänä rullaa, koska ennemmin tää ei rullannut oikein kuinkaan päin, että niinku huvittava nähdä se, että Xboxilla peli rullaa paremmin kuin mitä se rullaa niinku high-end PC:llä. 500 euron Xboxilla toimii paremmin kuin mitä toimii tosiaan niin oikeestikin niin kuin siinä on ainakin tuota niin ihan ilmiselvästi toi. En minä mitään sinkkaile, älä nyt sellaisia puhu kuulu. Aivan hulluja puhuille. Minähän se menisi se tie. Flaps. Joystick button 10. Vittu, en minä tiedä mikä on joystick button 10. Echo Foxtrot Sierra India. Shut the fuck up. Alpha Sierra X-ray Golf Sierra 2 miles west 800 feet inbound to land runway 32. Menikähän ne nyt? Ei vittu, nyt taisi flapsit mennä vähän korkealle. Pistin ne vissiin väärään suuntaan. Ei enää, mulla on enää oikeesti yhtään mitään käsitystä mitenkä tätä lennetään. Mut tässä on tosiaan pojan luoma. Tai tässä pitäisi olla pojan luoma, en minä tiedä onko tässä. Mihin tässä menee? Älä nyt, vittu nyt. Nyt on, pitää ottaa ne flapsit oikeesti nyt helvettiin, no niin. Älä nyt viitti, iso. Siis mikä tää? Jumalauta, toimi kone! Ehkä me otetaan semmonen uusinta lähtö. Nyt tota niin... Ei vittu, ei näinkään oo käynyt, siis oikeesti. Nyt oli kyllä niin amatöörimeno, siis herran jumala, eihän mä osaa pelata tänään yhtään. Ensimmäisenä mä otan nyt ton parking breakin vittuun. Mä en koske tohon flapseihin, siis mä en tiedä mitä äsken tapahtui. Oliko se ne flapsit vai mikä vittu ton aiheutti, että se teki noin. Mutta nyt lähdetään. Nyt tämän on, siis mä en tiedä mitä tossa niinku tapahtuu. Mikä ton niinku aiheutte? Ei pienintäkään käsitystä. Saikos tässä jostain sen ulkokuvakulman? Ei. Apua. On taas joku ylimääräinen
systeemi ruudulla, mistä mä en ota hevo helvettiäkään tiedä, mikä se on. Oho, sitten vähän soundipätkiä. Eli periaatteessa mun pitäisi ihan semisti mennä, jos tää menisi niinku aidosti, niin mun pitäisi semisti mennä tonne päin. Ja onko tossa nyt sitten tie, mikä... Tuossa on ilmeisesti ala-asen tie nyt sitten, mikä menee, mikä näkyy tuossa alhaalla, niin se pitäisi mennä keskustahan. Ja tuolla vasemmalla näkyy pojan luoma. Mä en tiedä, siis tämän pitäisi olla tämän tien, mitä pitkin mä meen nyt, niin tämän pitäisi olla nyt niin kuin oikeasti ala-asen tie. Tuossa ilmeisesti tuossa suoraan edessä alhaalla näkyy Neiron koulu. Ja kyllä se yhtäkkiä sen näköinen vähän siinä onkin. Mutta onko se sitten sen näköinen, niin sitä minä en tiedä. Sitten vanhemmat asuu niin kuin tuolla suunnassa. Mutta se nyt on. Ne asuu sitten siellä. Sitten hei, onko mä käynyt koskaan katsoa jätelaitosta? Jätelaitos pitäisi olla niinku tossa. No tuolla näkyy joku alue. Niin tuo on ilmeisesti sitten etapin aluetta. Tuossa tuli ennen tuo pieni lammikko tossa alhaalla. Siinä tuli käytyä ennen uimassa. Siinä oli tosi kiva semmonen monttu. Siinä oli tosi kirkasta vettä. Siellä tuli käytyä ennen uimassa, mutta sehän on nykyään niin, että ei sinne saa mennä. Ja tuolla on tosiaan Lakeuden etappi. Kyllä tässä niinku tunnistaa, tää on niinku mukava peli siinä mielessä, tässä tunnistaa kyllä näitä alueita. Aika hienostikin, aika mukavastikin tunnistaa. Tää on niinku siinä mielessä hauska. Sitten nyt ollaan pian siinä alueella, mistä alkaa tuota niin. Rajoitukset. Pikkusen lasken nopeutta, jottei poliisi otu haavihin, koska tästä hyvin näistä kohtia alkaa 50 rajoitus tai 60 rajoitus. Mä en tiedä oikein. Oon mä siitä ottanut sakot. Ai vittu. Oon mä sinne ylinopeussakot ottanut. Mut en mä tiedä, näyttääks tää nyt yhtää sen tavallaan niinku erilaiselta, mitä tuota niin ennemminkään. Yhtäkkiä mun mielestä hyvin samannäköistä söttyä on, jotta Tokman, niin siinä näkyy aika selkeästikin sitten. Tuossa on Lähärismäen huonekalukauppa ja tuo satanan ulkopaviljonkin myymälä. Siinä on vähän paloasemaa ja kaikkia sun muuta ja liikenneympyrää ja joo, kyllä tää niinku, ja tästä alkaa niinku tavallaan se keskuskatu tästä, osuuskauppaa. Kyllä tää niinku, siis on tää niinku tosi hyvin niinku jäljentyy Ilmajoki tähän. Siis eihän nää rakennukset niin tietystikään oo semmosia, mitä tuota niin, miltä niinku paikat näyttää, mutta niinku se, että muodot on aika hyvin. Jotta niinku ei tässä ei ole kellään tässä kohtaa, ei ole kartanua. kuten kuvaan taas toisaalta piirtyy kartano, niin sellaista ei todellakaan ole kellään tuossa kohtaa. Kuinka sitten niin kuin esimerkiksi, jos me heitetään tästä Ugandat ja lähdetään käymään niin kuin tuolla Herkoolin kartanolla, niin miltä se näyttää? Onko se sitten enemmän niin kuin tavallaansa, voisiko se olla enemmän kartano? Koska no ainakin sen pitäisi olla. Mutta sitähän me emme tiedä. Täältä menee nyt sitten näitä siltoja. Mitäs siltoja? Tuossa on vissiin toi iso silta.
Joo, tuossa toi kävelysilta, tuossa alempana toi pieni, tuo ensimmäinen, sitten on toi iso silta, ja tuolla perällä näkyy toi... Tässä on terveyskeskuksen alue, tämä rakennelma tässä, niin tässä on terveyskeskus. Niin Herkoolin kartano pitäisi olla tuossa sillan vieressä kupeessa, tässä suoraan meidän itse asiassa alapuolella tällä hetkellä. Niin, se on jäänyt aika pieneksi siihen verrattuna, että tuolla 6-7 varressa jollakin on oikeasti isot kartanot. Okei, mutta lähdetään sitten 6-7 pitkin Seinäjoelle ja mennään Alakylä-turnee ensimmäisenä. Eli täältä lähdetään seuraamaan isoa tietä sitten ja käydään katsomassa vähän, jotta miltä siellä näyttää. Eli suoraakin tästä näin. Tästä tulee nyt sitten Tuomikylä. Ei kun tuo ei Tuomikylä, kun anteeksi, Ahonkylä tulee nyt sitten niin kuin ensiksi. Siinä tulee Ahonkylän koulua ja jotain muuta. No siellä se Ahonkylä jo vilikuttaakin, että sinne siis. Mutta mennään tosiaan sillä tavalla, että mennään ensiksi ja käydään vaikka kääntymässä raviradalla. Käydään katsomassa siellä, mikä siellä on mäysinki. Mutta siis täytyy sanoa, että tämä pyörii todella hyvin. Mä en tiedä, kuinka tämä nauhoittuu, mutta tämä pyörii niinku tosi hyvin. Et mullakin on kaikki niinku epikillä vai ultralla vai mikä se on niinku se tämän hetken paras. Kun mä olin ihan varma, että tämä kyllä kyykkää, mutta... Ei, tää on kyllä aika hyvin optimoitu, mutta toisaan se nyt naurettavaa, jotta tää jollain saatanan Xboxilla pelaisi, mutta ei pelaisi niinku sitten taas PC:llä. Mutta nyt tuntuu niinku toimivan. Eipä nyt mennä sinne Ahonkylähän ollenkaan. Siellä on kans isoja taloja kaikilla. Onkos tuossa sitten munakunnan munatehdas vai kuinka, mikä siinä oikein on? En osaa sanoa. Mennään siitä tehdään semmonen tempaus, että mennään tuosta, jos mä osaan mennä. Siis täytyy sanoa, että tää on yllättävän vaikeeta tää suunnistaminen, vaikka sä periaatteessa näet tuon tienkin tossa koko aika, niin tää on yllättävän hankalaa tää suunnistaminen. Niin mennään ensiksi tosta ja lennetään valion ylittä. Katsotaan vähän, miltä valion markki näyttää, näin niinku taivaalta käsin. Elikkä periaatteessa tästä. Ja sitten, no tuollahan valio ilmeisesti näkyykin suoraan edessä. Mutta sitten, että onko tänne vielä päivittynyt? Tänne ei ole päivittynyt ollenkaan mikä tämä nyt on? Ideaparkkia. Ideaparkkia ei ole kartassa, vaikka nämä pohjoisen kartat pitäisi olla päivitettyjä. Ja onhan ideaparkkikin siinä nyt yli vuoden ollut jo, rakennus ainakin. Tässä on valion aluetta, on se ainakin tässä pelissä aika iso. Mutta tällä pellolla, minkä ylitse nyt juuri lennämme, niin tässä pitäisi olla ideapark, mutta aika heikosti näyttää siltä, että siinä on vielä kuulkaa kynnetty ja niitetty silloin. Sitten siellä näkyy, onko tuolla niin kuin City Marketin rakennusta ja jotakin muuta. Nykyäänhän se on Sedu. Sedu vai oliko se Sedu nykyään? Sitten tuossa on Itikan rakennuksia. Eikö Itikan rakennukset taitaakin tulla täällä? Eikö kuinka se nyt sitten onkaan? Nyt en sano mitään. Mutta tästä näin kun mennään, tulee näkyy rautatieasema tuossa oikealla puolella. Tuolla tulee, no ei se nyt vielä tuu. Tulee kun tulee. Ja ravirata on ilmeisesti tässä. Okei, ravirata on aika niinku tämmönen, no, sanoisinko nyt, että aika töhö, no, on. Se on ravirata, eihän sille mitään voi. Eihän raviradalla juuri mitään oo, onhan se nyt päivänselvä asia. Sitten on Nurmo, sinne ei sovi mennä, siellä on pahaa väkeä. Sitten ilmeisesti tämä iso rakennus, mikä nyt näkyy tässä, mikä tulee horisonttiin nyt, niin tämä on luultavasti Prisma.
yhtäkkiä luulisi niin, että tuo on Prisma. No voidaan me nyt periaatteessa kiertää sitä Nurmonkin kautta, eihän se nyt ole sinänsä tuota niin kaukana. Nurmo on tämän tien varrassa. Mä epäilen, että Nurmo ei varmaankaan mikään kauhean järkyttömän kokoinen paikka on. Mutta sitten tietysti tästä kun jatketaan hetken matkaa vielä suoraan, niin päästään Atrian tuota niin banaanitehtaille. Periaatteessa oikeastaan mä voisin, jos mä Atrian banaanitehtaalla käyn kääntymässä, niin sitten mä voisin vaihtaa tuonne isolle tielle. Mä en itse asiassa tiedä enää kumpikon iso tie, kun tämä on niin kuin kaiken järjen mukaan iso tie. No tuolla se Atria vissiin tuleekin. Siinä on Nurmoa. Mä en oikein Nurmosta niin kuin, mä en siitä niin kuin tiedä kertoo yhtään mitään. Nurmo on mulle vähän semmoinen paikka, että mä en oo siellä oikein koskaan käynyt. Hyllykalliolla sitä enemmänkin. Hyllybaari. Mä tiedän, onko sitä enää olemassa. Tuskin on. Se oli aikoinaan se kova paikka. Siinä on Itikan banaaniteheras. Tai ei vielä. Ehkä nyt pikemminkin. Ollaan Itikan banaanitehtaalla. Kyllä. Se on iso laitos. Se on helekkarin iso laitos. Sitten voitaiskin lähteä tuosta ja mennä takaisin päin tuota niin lentokentälle ja yrittää suharoida sitten tuota niin yrittää saada tämä romu laskeutumahan. Mä en tiedä miten se onnistuu. Mua oikeasti vähän niinku kauhulla jännittää se, että mitenkä mä laskeudun tässä pelissä, koska mä en muista hevo helvettiäkään. Mitenkä tässä laskeudutaan? Se saattaa olla meille sellainen pienimuotoinen ongelma, mutta me mennään tosta tosiaan niinku edessä horisontissa näkyykin, niin siellä näkyy järvi, elikkä tota niin Kyrkösjärvi, mennään Kyrkösjärven ylittä. Koska se on aina, se on iso järvi ja se on hieno järvi. Tai en tiedä, ei se nyt kyllä oikeastaan se mikään hieno järvi on. Ja antanut kyllä kahtena viimeisenä vuonna vähän vitun huonosti kalaakin. Ei ole tullut oikein mitään sillai siistiä. Siinä nähdäänkin sitä samalla kun mennään sinne, niin nähdään sairaalan market. Ilmeisesti mä epäilen, että sairaalan rakennukset itse asiassa jo piirtyykin tuonne. Saisinkaan mä hiirellä yhtään kiusattua. Mä luulen, että tuonne piirtyy jo niinku sairaalan. Niin joo, mähän voisin tästäkin muuten käyttää tästä ohjaamista. No se on vähän hankalaa ja vähän helvetin haastavaa, mutta mä uskon, että tuonne piirtyy niinku sairaalan. Ja tuossa on jouppiska, jumalauta. Onko tuo jouppiska? Oh, se täytyy olla jouppiska. Ei oo muita vaihtoehtoja. Muuta kuin, että se on jouppiska. Täältä tosiaan. Siellä on urheilukenttää. Löytyy siellä. Joo, täällä on sitten nää sairaalan rakennukset. Löytyy tästä. Y-taloja. Mä en oikein tiedä mistä se nimi Y-talo sille tulee. Mä en oo ikinä sinne nähnyt mitään Y-tä. Ja nyt vaikka mä olen täällä taivaaltakin käsin katson, niin en näe Y-tä. Mutta ei sen oo väliä. Tästä näin. Ja sitten vedetään tuota turneen tuolta Lokkisaaren kautta. Pahamainen Lokkisaari. Sinne ei vittu ala kyllä kukaan joutua. Ai että. Kyllä nyt kun olisi kalavehkeet mukana, kyllä kuhaa tulisi. Aivan hulluna varmaan. Ai joo, ja paskan vitut, ei tulisi mitään. Muista, onko se... No enkä tosin tiedäkään, kumpiko se näistä on, mutta mä uskon, että se on toi suurempi. On piirtynyt nyt tällä kyseisenä Lokkisaarena.
Mä luulin, että se on tää suurempi saari, mikä tässä piirtyy. Ja tuossahan, tuolla tiellähän, mikä menee tuossa suoraan edessä, tuolla, toi hiekkatie, niin siellähän mä olin moottoripyörällä silloin siinä yhdessä videossa. Kävin katsomassa veden pintaa, että onko se kuinka korkealla. Niin, tai en tiedä, piirtyykö se tähän niin kuin varsinaisesti tienä, mutta tuossa kuitenkin mä olin. No kyllä, se periaatteessa tienä piirtyy. Joo. Kyllä se niinku tienä piirtyy. Ja Rengon kylä on siinä ja siellä rupiaakin meidän runway jo niin sanotusti näkymähän, niin me vedetään sinne parkkiin, sikäli mikäli siinä onnistutaan. Mua vähän kauhulla pelottaa, että kuinka sinne päästään, mutta vedetään siitä vähän tehoja pois ja ruvetaan pikkuhiljaa kääntämään. Tulee aika jyrkkäkin käännös, mutta onhan meillä tässä vielä matkaa toista 1000 jalkaa ennen kuin osutaan tiehen. Niin eipä tässä pitäisi mitään ihmeempää olla. Tämä tästä kääntyy hyvin rauhallisesti. Tämä oli itse asiassa muuten tämä Flight Hotas, niin tää on ollut ihan, tai tää, mikä tää on, Saitakin X52, tää on itse asiassa todella hyvän tuntunen lento stidinä. Tuntuu niinku toimivan erittäin asiallisesti. Mä ajattelin, että mä käytän tätä toista kaistaa, en mä viitti keskelle päästä, että mä käytän vaan tätä toista kaistaa. Mistäs mä sain sen reverse thrustin päälle? Oliko se tuolta? En mä muista enää, mistä se lähti päällä. Ei mitään käsitystä. Voisitko vain pysähtyä? Onko se tossa se jarru? Periaatteessa tossa pitäisi olla jarru, mutta ei se niinku oikein nyt jarruta. Pim. Aina vain on kuulkaa pikkuisen liikaa niin kuin vauhtia. Mun täytyy sanoa, että mulla ei ole tässä jarruja niin kuin ollenkaan. Tää on muuten erittäin hauskaa. Mun pitäisi niin kuin kääntää tää kone, mutta en mä tätä saa satana kääntymähän täällä millään. Ainakaan niin, että tää niin kuin tiellä pysyisi. Minkähän mä nyt meen? Aha, okei. Okay. How cool is that? Mulla on niinku periaatteessa vauhti niinku nolla. Ja mulla on vissiin mittari ollut vissiin aivan satana sekasin, kun katsoo niinku, siis mullahan on tällä hetkellä niinku siis mittarin mukaan niinku nolla knotseja. Ja siltikin mä liikun tässä eteenpäin, sekä sitten mä oon korkeuskin on jotakin ihan muuta. Vittu, eikä tässä ole oikeestikaan niinku, siis tänne ei pindattu niinku mihinkään jarrua. Onpa vitun erikoinen juttu. Ei siis, ei vaikka täällä mitä painaa, niin ei täällä jarrua oo. Tuostakin olisi kiva, tuostakin tapahtui joku naksahdus, mutta mikä toi naksahdus on? Mitä sitten tapahtuu? Joku naksahtaa, mutta ei mitään käsitystä mikä. Miksture. Pitchi. Biatchi. Haluaisin ajaa tämän tuonne sillain nätisti tuonne tallihin, mutta mä en vaan tiedä miten. Tai siis kyllä mä tiedän miten sen sinne saa ajettua, mutta okei. Mikä tämä kyseinen nappula oli? Mitä mä tein? Mä sain sammutettua tän koneen, kun mä pääsin yhtä rullaa.
tästä ohjaimesta. Mutta mikä ajua, mikä se rulla oli? Tai mitä se niinku teki, mutta se sammutti ilmeisesti tän. Mä sain sen Ctrl plus E. Enkinen start. Okei. Okay. Mä ajattelin, että mä vedän tosta tonne tallille jotenkin. Mutta mä en vaan tiedä mitenkä. Nyt tää ei taas sitten... Siis... Mitä vittua? Parkin breikki. Oh my god. Tätä pitää pikkusen vähän pindailla itseksensä tätä ohjaan. Tää ei ihan nyt skulaa niin kun, tiettäkö, sillä tavalla, kun tätä niin kun vois kuvitella, että tää skulais. Flapslever, siis mikä? Hei, se tekee tätä. Okei, tuosta saa säädettyä niinku propellin mikstuuria tuosta. Sitten tuosta rullasta tapahtuu. Tästä rullasta mitä? Cut off on. Aa, okei. Mutta se edelleenkin se jännittävä juttu siinä, että mistä vitusta jarruttaa, niin se on nyt meillä ihan täysin hukassa vielä. Ja sitten toinen juttu se, että mistä sen sai sen ulkokuvakulman. Koska sekin olisi ihan kiva niin kuin nähdä. Aa, se on Y. Niin joo, tästähän näkisi niin kuin kaikki noi arvokki, että kuinka ne niin kuin menee. No perkele, oishan tätä saanut muuten kauemmasti tää kuvakulmaa. Samperi kun ei huomannut. Nää on näitä. Mutta meikäläinen kiittää kuittaa. Kiitos, että mukana siikaamassa ympärilentoa. Tuosta pieni tutustumislento. Seuraavaksi voi taas käydä New Yorkissa. Siellä mä en oo käynytkään. Moikkelis moi.